Oi tyypit, TMPIC taas täällä ja tänään mä näyttää teille 3 tapaa tehdä sun maailmasta hienompaa tai sun kotiin. Eka juttu on yhdenlainen TV. Tiedätkö sellaiset TVt, jonka niinku menee niinku tällä tavalla? Okei, noin. Noin. No. Ei mitään. Siis mä nyt näytän teille, miten tää tehdään, enkä spoilaa mitään, mitä mä ajattelin vahingossa. Niin eka otin vielä nyt tästä. Pum. Te voitte sitten käyttää ihan mitä tahansa puuta, mutta jos te haluatte tehdä samanlaisen kuin ja te voitte tehdä ihan minkälaisen, te voitte ottaa, mitä mä teen? No, haloo, mikä se on? Niin jos te haluatte kopioida ton, niin käy mulle ainakin. Mulle käy. Jos tää on mä, joka teen tämän videon, niin sitten mä saan miksi mä sanoin, mä saan kyllä päättää, koska miksi mä edes sanoin, että te ette sais, koska tää on just tarkoitus tekemään teidän maailmasta hienomman, niin joo. Joo. Ei, tosta. No. Joo. Oh my god. No. No ei pitäisi olla ihan sinne, pitäisi. Joo. Ja sitten mennään asian TV:seen. Ihan eka. Ota tätä mustaa betonia ja laitan näin. Okei, nyt te voitte ajatella tolleen. TMPIC, tää on jo valmis, kun mä oon laittanut nää betonit. No, ei ihan. Näetkö nää liput? Laitetaan nää tälleen. Sitten vähän taaksepäin. Noin. Ei, onks toi väärin tai oikein? Toi väärin. Noin, ja sitten tuohon vielä pum. Onks toi jotain tuolla tavalla? Noin. Noin. Ja sitten tässä on teille tämmönen TV. Mutta jos te haluatte vielä tehdä tämän vähän hienommaksi, te voitte ottaa te voitte jättää sitä hienomman vaan miksi mä tein ton uudestaan? Jollakin tavalla. Ja jos kysyt multa, niin vois niinku tehdä niin jos kysyt multa, niin mä tekisin niinku tällä tavalla. Laitan tommosen tohon ja sitten laitan jonkun kukan siihen. Pum. Ja sitten niin. Ja pum. Noin. Te voitte laittaa molemmille puolelle. Tai jotain semmoista, mutta nyt tulee seuraava juttu. Ja se on tämmönen kiva akvaariopöytä. Ja se tulee näin kehiin. Eikä se on täällä kai. Onko se sittenkin taas? Ai missä nyt se paketillinen, missä nyt se vesi ämpäri on täällä tossa. Ja kyllä mitä? Eikä tälleen 4 blokkaa.
Ei, ehkä ei toho. Noin. Noin. Sitten. Oikeesti. Noin. Sitten. Otat sen sun veden. Ja otat tän vedellä. Itse sä voit tehdä tästä vaikka yhden blokin alemmas vielä. Jos sä haluat. Me vaan tehdä sen nyt. Ainakin mä teen vaan sen nyt tällä tavalla, että mä vaan laitan hiekkaa tähän pohjalle. Sitten me teen tällä tavalla. Otan jotain niinku merilevää tai semmoista. Niin otan nyt tätä meriliveä tästä ja noin. Sitten otan vaikka täältä. Okei. No. Miksi mä en painanut ikinä sitä nappia? Täältä tän siipikaliin. Miksi mä pitää nyt ymmärtää, että mä vielä tarvin kyllä tuota kukkaa. Ja yhteen juttuun. Haloo. Pitääks toi literally waterloggata? Noin. Siihen voi laittaa vaan mitä mä tässä haluan, vaikka mä laitan nyt vaan kokonaisen. Ei, mä otan nyt vaan sen vaikka 3 tähän. Ja sitten mä aion vielä. Ja sitten vielä viikaksi mä laitan tänne. Missä se nyt on? Eiku ei, miksi mä voin vaan mennä tänne ja otan täältä bukettiin niimoa. Vitsi. Siis vaan näitä tropikkoja. Laitan tänne niinku ehkä 3 tällaista. Tänne. Sitten tulee tää lasi. Tää. Oho. Lisätä TMBIC. Nyt laita siihen. Haloo, mitä mä nyt teen? Siis. Noin. Tää on tehty ja sitten vielä vähän sitten tulee, mä laitan tähän sen. Mä voin näyttää miksi mä tarvitsin vielä tätä kukkaa, niin mä en aio laittaa kukkaa siihen. Mä voin laittaa bambua. Niin, tästä. Mr. TMBIC. Miksi sinä et ymmärtänyt, että bambua. Mitä mä teen? Noin. Bambua saa maajutusta. Ja noin. Tää. Noin, ja nyt sä voit sitten vaan dekoreita miten sä haluut. Jollakin tavalla. Ja mun tapa on ottaa. Ja mun tapa tehdä tää. Tai miten mä aion tehdä tän. On ekana ottaa tämmönen item frame. Halo, Mr. Täältä tämmönen. Oi. Tässä ollaan tähän. Sitten ottaa meille vähän pizzaa. Jos te ajattelet TMBIC. Pizza ei ole Minecraftissa. Niin. Sitten näytän miten on.
Otat täältä campfirein. Sitten. Okei, mun pitää vaihtaa sää. Ja mä tiedän just miten tehdä sen. Kun mä en nyt jaksa käyttää komentoa, niin nyt otetaan sänki. Ja mennään nukkumaan. Noin. Nyt tän sote pitäisi loppua. Noin. Mutta sitten sen jälkeen, että sä oot laittanut sen sinne, otat jonkunlaisen tämmösen, mikä se nyt on, ton levy, minkä päällä se nyt, missä se nyt on, vaan, niin se tulee täältä, tämmösen, wait a minute, mä en halua tämmöstä, mä haluan eri puusta. Sitten se saadaan täältä, joo tässä. Ja sitten otat sen käteen ja sitten laitat tänne ulkopuolelle. Noin. Ja nyt ainoa juttu mitä et saa tehdä on kävellä sen päälle tai muuten tämä tapahtuu. Joo. Siksi ei kannata mennä sen päälle. Ja laitetaan vaan tätä. Näin. Jos te huomaatte nyt, niin tää näyttää vähän pizzalta. Niin ja tässä on se toinen ja sitten kolmas tulee tässä. Ja se on yksi asia, mitä sinä ehkä et arvannut, että mä tekisin. Ja se on miekka kivessä. Ja nyt mä voin näyttää teille, miten sellainen tehdään. Kun sä tarvit tämän. No. Laitat sen tähän. Noin. Unohdin yhden jutun. Mä nyt rikon ton ja se on yhden asian vuoksi. Täältä otat tämän. Sitten laitat sen sinne sisälle. Noin. Ei. Haloo, miksi mä otin? Ei tämmöstä. Miksi mä koko ajan painan väärää nappia? Noin. Sitten sä meet ja otat kiveä. No, missä se hitsin kivi nyt on? Tämä on sokea. Se on tässä. Sen toho. Sitten otat punakiviblokin ja laitat sen tähän. Noin. Sitten otat ton end rodin täältä. Ja laitat ja teet näin. Otat tohon blokin. Ekaksi. Loho. Sitten hyppäät ja laitat. Rikot ton punakiviblokin. Rikot sen. Otat 2 tommosta. Laitat 2 pisteniä. Sitten tuut ja laitat sen. Nyt käytän eka kipeä tosta ja käytät 2 pisteniä.
tekemällä näin. Sitten otat tämän pistänin. Ei ylöspäin, vaan alaspäin. Laitat sen näyttämään taaksepäin. Sitten laitat heti toisen, näyttää alaspäin. Sitten otat yhden redstone blockin. Okei, vähän taaksepäin. Laitat sen tohon. Sitten otat toisen ja laitat sen tohon. Sitten nää. Ja sitten siinä sulla on, ja siinä on miekka kivessä, mutta se ei ole vielä ihan valmis. Jos sä haluat, sä voit vielä antaa sille pienen detaljon tekemällä tän. Otat kiviportaita. Sun ei ole pakko siis tehdä tätä. Meet eteenpäin. Meet vähän tänne päin. Laitat yhden näyttämään tänne päin. Yhden tähän. Ja yhden tähän. Ja siinä oli kaikki 3. Miekka kivessä. Akvaariopöytä. Ja tämmönen TV. Ja siinä kaikki, elikkä heippa!